pitkästä aikaa tässä näin Tallivlogin parissa. Mä en oo kuvannut tota erittäin pitkän aikaa varmaan niinku... Kuvasinko mä talvella edes yhtäkään? En muista nytten. Mutta ihanaa pitkästä aikaa kuvata tällaista. On ollut niin hienoa ilmaa ja on mennyt ihan hyvin, joten voisin vihdoin pitkästä aikaa kuvata teille Tallivlogia. Kello on nyt 2 ja mä pääsin siis koulusta jo 11, joten mä eihin täydellisesti mennä tälleen päivällä nytten. Ja nyt mä lähden hakemaan ompun, ne on jo laitumella Tertun ja Reinun kanssa, niin he voi nyt jäädä ehkä yksinään tunniksi, jotta mä voin ratsastaa. Niin, mennään hakemaan ompu ja sit mä perushoidan ja tälleen. Ja jotta vältytään näiltä kahdelta määrältä kysymyksiä, mitä tulee aina jokaisen tallivlogiin, kun... Oi, pääskö siellä tuolla? niin kun kysytään aina, että onko tää talli meidän oma, niin on. Onko ompu mun oma, niin on. Meillä on 10 hevosen yksityistalli. Meillä on 3 omaa hevosta, joista tosiaan yksi on mun. Sitten on yksi äidin kisahevonen, ei Reino, saatatte tietää. Ja sitten on Terttu, joka on meidän varsa, eli 5V, tommonen aika vähän tehty. Niin. Joo, mutta ompu on siis mun... En muuten voi suositella lainkaan näitä tämmösiä, tää on tyyli, en tiedä mistä tää on höyksistä, mut siis mulla on ollut tää viikon käytössä. Ja täältä sisältä nyt vähän näkee, mutta tää on siis ollut noin pinkki. Ja tää on niinku haalistunut viikossa tällaiseksi. Joten mä itse tykkään ostaa näitä vaan sen takia, että nää on aina tän kivan värisiä ja ihan laadukkaat lukot, mutta ylipäätään nää ei oo hirveän hyviä. Ja tohon ompun uuteen riimoon, mikä sillä on nytkin päässä, niin siihen kuuluu onneksi yksi niinku naru, joka on ihan laadukas, joten voin ottaa sen sit onneksi käyttöön, kun tää on ihan kuollut. Mutta sanonpahan nyt vaan tällaisen vinkin. Toi vaatii nyt vähän vahtimista, koska Reino ja Terttu on kumpikin vähän tommosia hätäilijöitä, että ne saattaa nyt vähän pyöriskellä tuolla, kun ompu lähti, koska niinku ompu on tommonen rauhallinen, turvallinen hevonen, niin ne voi olla rauhassa sen seurassa, mutta nyt kun ne jäi sinne kahdestaan, niin ei ikinä tiedä mitä tapahtuu, koska kerran Terttu tuli aidoista niinku langoista läpi, kun se jäi Reinon kanssa yksin, joten vähän niinku mulla on nyt paineet tässä, mutta mun pitää nyt vaan katsoa, että ne ei juokse ja tällä hetkellä ei ainakaan juokse. Mutta joo, nyt ompu on sisällä ja nyt mä alan laittaa sitä kuntoon ja joo. Täällä on niin viileä, että ette edes tajua. Täällä on ihanaa verrattuna ulkoilmaan. Mä siis tekisin paljon enemmän mielellään niin kuin näitä tallivlogeja, mutta nää vaatii mut todella paljon. Nyt tässä jaksossa mulla on helppo ehkä enemmän tehdä, koska mä pääsen aikaisin koulusta niin kuin nyt maanantaisin. Ja muutenkin kun nyt on valosampaa ja tälleen, niin mun on helpompi tehdä. Mutta tää vaatii mut ihan sairaasti sinänsä resursseja, koska toi kuvaaminen on tosi hankala yksin ja niin kuin ratsastuksessa. Ja sitten mun kone on siis niin täynnä. Mä oon muuten erittäin valaistunut, mutta mun kone on siis erittäin täynnä. Niin kuin siellä on varmaan niin kuin 2 GB jäljellä, joten sen takia, koska nämä mun ratsastusvideot vie varmaan oikeasti ainakin 5 GB, niin kuin tätä materiaalia on ihan sairaasti, koska mulla on aina ratsastuksesta joku yli tunti, joten se vie vähän niin kuin tätä materiaalia, jonka takia mä en voi koko aikaa näitä videoita tehdä. Kesällä on paljon kivempi tehdä näitä videoita muutenkin, koska on valosaa ja tallissa voi olla yksin, koska täällä ei nytkään ole ketään, mikä on jees. Niin pääsee ratsastamaan sit yksin maneesissa ja silleen. Mutta jotkut tykkää, että mä näytän myös tän kuntoonlaitto-osuuden, mutta jotkut on silleen, että ei ole se, niin että sä vaan ratsastat. Mutta mun mielestä tämmöset on ihan kivoja, kun vaan hommaillaan, koska jos ei vaikka itse pääse tallille niin kuin ollenkaan koskaan, niin tätä on varmaan ihan kiva silleen seurailla. Tämä on maailman rasittavinta ehkä, koska hevoset kaataa nyt koko ajan niiden noin vesisaavit. Ja sit kun siinä on just ehtinyt niin kuin täyttää tuolla mönkijällä sen 100 litraa, ja sit ne kaataa sen. Ja sit se joudut viemään ämpärillä niin kuin sen saman 100 litraa, ja sitten kaataa sen taas. Niin
siinä voi sanoa, että siinä tulee vähän ärsytynyt olo, koska noi kaikki kolme, ketkä on nyt vielä tarhoissa eikä laitumella, niin ne kaataa niitä koko ajan. Joten mä toivon, että pitäisi nyt noi pystyssä, että mä en joudu kantaa sinne lisävettä. Selvästi vähän huono kulma, koska omppu on melko lihava nyt, kun se pääsi taas laitumelle. Mutta ei se ehkä haittaa. Mut omppu on ihan sairaan hienossa karvasti, voitte ehkä nähdä tän kiillon, mikä siinä on. Viime videoissa, kun mä kuvasin kuspiastroitua tarhassa, niin mä ajattelin, että näyttää ihan kuin sen karva olisi jotain peltiä, kun se oli niin kiiltävä. Mutta hei, älä viitti! On puolella ehkä vähän hidas ratsastaa sen takia, koska se on oikeesti se vetää itsensä niin täyteen tuolla laitumella. Siis se vaan niin kuin vetää sitä ruohoa, se ei pidä mitään taukoja. Se on aina vähän tässä kesäkauden alussa, niin se vaan niinku syö ja syö ja syö, minkä takia sit se on vähän niinku hidas, että on vähän ongelmia liikkua eteen, koska se oli niinku ihan sairaan hyvä nyt ennen, kun se niinku pääsi laitumelle. Mutta ehkä tämä tästä pikkuhiljaa, kun tottuu tuohon laiduntamiseen, niin tämä on jotenkin niin rentouttavaa kuvat tällaista videoa, ne on niinku jotenkin niin helppoja sinänsä, vaikka tämä editointi on kyllä niinku pain in the ass, mutta niinku ylipäätään tää vaihe, kun voi vaan niinku tehdä mitä oikeesti tekee, et näissä ei niinku tarvii miettiä. Sen takia mä tykkään ehkä niinku daily-blogeista muutenkin. Mutta nää videot on jotenkin niinku niin kivoja, koska sä voit vaan niinku hommailla niinku normaalisti. Mikä on ihan kiva. Ja te nyt toivotte näitä muutenkin koko aika, että niinku mä tekisin ratsastusvideo. Ja mä yritän, mut se ei oo aina helppoa. Mut kysytään usein, että missä on ompun etutukka, niin on sillä täällä ehkä niinku kolme karvaa, mut ei sillä vaan niinku ikinä ollut tuolla niinku mitään. Sillä on muutenkin melkoisen huonot noi tukkageenit, koska sille ei niinku oo tota harjaa. Mä voin näyttää teille vähän paremmin. Mutta sille ei siis todellakaan oo tota harjaa kuin niinku tässä. Että tää koko etuosa, niin sille ei oo niinku harjaa. Et sen takia on vähän ollut hankala letittää. Mutta sille ei vaan oo niinku tukkaa hirveesti. Vaikka tää se häntä on kyllä niinku yllättävän hyvä. Että tää se häntä on kyllä ihan, se on niinku hyvä. Mutta joo, tätä tukkaa ei kyllä tosiaan oo hirveesti. Kisattiin tosi paljon silloin joskus. Toi letittäminen vie niinku huonon sit tuota tilannetta, että nyt sillä on varmaan niinku kaikista tuuhein otsatukka, mikä sillä on ikinä ollut. Mutta ei se silti, mutta mun mielestä jotenkin ompun päähän niinku sopii se, että sillä ei oo sitä. Sillä on jotenkin nätti pää. On sillä nätti pää. Nyt laitetaan uudet, no ei nyt ihan uudet, on mennä siis käyttänyt ja nää on pestytkin jo kerran, mutta siis ne on ihan parhaat pintelit, ja kohta mä näytän teille ihan parhaan satulahuovan. Mutta nää on siis Lemiöön. Ja näitä saa ihan sikamonessa värissä. Ja yllätys, yllätys, hankin pinkit. Mutta tosiaan laitetaan nyt matchaavat sitten mun luukkiin. Kuten huomaatte, nää on jo vähän likaset, ettei mene nyt ihan tähän meidän flawless lookiin, mutta ehkä se ei nyt kotikäytös niin haittaa. Mutta nyt ensin siis laittaa räkä. Onko mulla joku satua niin, painata niin helposti eteenpäin, joten tää on ehkä vähän niinku helpottanut sitä. Varsinkin jos on niinku ihan uusi, koska meillä on monesti niinku aika vanhoja nää, niin nehän ei sitten enää pidä, mutta tää on ollut ihan semi-hyvä. Mä oon nyt käyttänyt ihan sikana lippistä, by the way. Mutta nyt suojautuminen. Muistakaa tämä lapset, käyttäkää kypärää. Se on nykyään jopa vähän tyhmää käyttää esimerkiksi silinteriä luokissa. Ei siis niinku, kuka nyt ratsastaa kotona silinteri päässä, mutta silleen kisoissa, jos menee vaativampia luokkia, niin käyttäkää kypärää, se on nykyaikaista. Nyt mulla on niin älättävässä kunnossa mun saappaat, mun pitäis niin putsata ne. Mut mä en oo vaan saanut aikaiseksi. Koska musta tuntuu, että jos mä putsaan ne, niin ne on seuraavana päivänä ihan samanlaiset, joten
Mulla on vielä kaikille lisäksi mun saappaiden kanssa sellainen tilanne, että mun pitää korjata niitä tällä. Koska siis mulla on lähtenyt tosta toi nappi. Ei, toivottavasti Reino ei nyt juokse. Mulla on lähtenyt siis näistä nappi irti. Ja siinä on niinku se kantapuoli kiinni, mutta se päällipuoli ei. Joten mun täytyy kiinnittää se tällä, jotta ei tule ongelmia. Mutta tää on ollut ihan tehokas nyt tähän. Jos nyt joku vielä kerran kysyy, että miksi mä menen kangille niin usein, niin se on vaan niinku... Se on paljon parempi. Onpu tykkää mennä niillä, mä tykkään mennä niillä. Vaikka mä muistan, että mä ikuisesti, että mä joskus sanoin, että mä en mene ikinä kangilla. Mutta mites tässä ollaan tähän päädytty, kun me ei niillä nykyään lähes joka päivä. Niin sitä en tiedä, mutta kuitenkin nää on paljon... Nämä on meille paljon paremmat. Onpu. Summa on. Älä. Täällä on ollut nyt siis täällä maneesissa kummatkin ovet auki. Meillä on siis tuolla päädyssä kaksi tommoista isoa rautaovea. Niin ne on ollut auki, että täällä vähän kiertäisi ilma. Ja nyt mä jätin myös tän pikkuoven auki. Ja nyt laitamme musiikkia. Voisin näyttää, mitä mulla itellä on päällä. Eli tämä kypärä, mikä mulla on aina, tää on Zenitin kypärä. Sitten Röcklin hanskat. Röcklin hanskat on parhaita. Nää tietyt on ollut erityisen hyvät. Näissä on tämmöiset jännät paikat täällä. Ja sitten erittäin hieno H&M-paita. Siis muistan vielä, kun H&M oli oikeesti... Sieltä sai todella hyviä tämmösiä esimerkiksi ratsastuspaitoja. Niin tämä on juuri sellainen. Pikeurin housut. Nää on ihan siis... Nää on erittäin kulahtaneet mustat housut, mutta siis nää on joskus ollut mustat. Niin. Ja sitten saappaat, jotka on erittäin likaiset. Ja sitten mitä ompulla on päällä. Niin. Ompulla on siis kanget, niin kuin aika usein. Ja sitten näytän teille vihdoin... Ompu, nyt pysyt paikallas. Nyt vihdoin näette ompun päällä tämän täydellisen huovan. Tää on siis niinku aivan ihana. Mä niinku oon ikinä rakastanut mitään huopaa näin paljon. Se on ollut ihan super. Ja sitten tietenkin tähän satulla huopaan mätsäävät pintelit, jotka on myös aivan... Nää on ollut myös aivan mun supersuosikit nytten. Tällaiset luukit tänään. Aika perus, miltä me nyt yleensä näytetään, mutta Ompu yrittää tulla vähän linssiluteeksi. Kuvata yksin. Mun on pakko vaan laittaa toi tuohon keskelle ja yrittää toivoa parasta. Mutta saa nähdä mitä tänään tehdään. Varmaan aika perustreeni, jos hän suvaitsee liikkua kivasti. Mutta joo, nyt ratsastamaan. Siis mä en pystyisi tekemään näitä videoita, jos mun hevonen ei olisi näin rauhallinen. Niin kuin ihan oikeesti. Luojan kiitos. Se ei kyllä oikeesti oo normaalisti tällainen. Se on joskus hiukan aktiivisempi, mutta nyt tällä hetkellä hän vain katselee kiltisti.
Mulla on ihan sairaan kuuma. Edelleenkin todella ei nyt sinänsä laiska, mutta pohkeet vähän niinku ei toiminut laukassa, että jotenkin todella etupäinen. Mulla on niin herkkä pohkeelle nyt, koska maha on niin täynnä. Ja sit kun se sattuu, niin sitä halutaan, että painellaan vähän niinku jos on kiima. Niin Ompu silloin tykkää ihan sikana, että sitä vaan potkitaan. Eikä niinku reagoi pohkeeseen. Mutta ihan semi hyvä ja erittäin hikinen ratsastus. Mentiin joku tunnin verran, varmaan vähän ylikin. En katsonut yhtään kelloa, kun tultiin tänne, mutta siis mulla oikeasti valuu hikeä. Mä en tiedä, te ette varmaan näe. Mutta ja Ompu nyt sitäkin enemmän vielä. Pikkusen varmaan jalat maitohapoilla, voin sanoa. Niin, me kävelletään nyt ihan kunnolla. Varmaan semmoset 10-15 minuuttia. Vaan voit lopettaa, niin vaan kävelyä. Ja sit pesulle. Mut yksi asia, mistä mä oon tosi ylpeä niin kun kehityksen suunnalta, on se, että mä oon saanut mun istuntaa tosi paljon ylöspäin. Ja sitten ehkä niin kun siirrettyä mun jalkoja vähän suorempaan, koska mulla on tosi usein niin kun silleen näin, kun niitä pitäisi olla näin. Niin se on mun tosi iso ongelma, mutta en mä nyt ehkä sitä ihan niin paljon oo saanut kehitettyä, kun mun istuntaa niin kun pystyynpäin, mikä on niin kun tosi jees. Mutta nyt kävelemään. Hän kävi suihkussa. Nyt häntä ärsyttää. Niin. Pääsin just äsken vihdoin pois tallista, kello meinaa nyt jo 5. Siis tässä meni vähän pidempään kuin mä oletin, mutta toi on niin hirveä säätö, jos jotkut on laitumella. Killi, voitko olla hiljaa? Niin, kun jotkut on laitumella ja jotkut ei. Niin toi on hirveä säätö, koska suurin osa hevosista on tommosia, jotka ei kestä olla millään tavalla yksin. Killi, hiljaa! Niin kun suurin osa hevosista on sellaisia, jotka ei kestä olla niin kuin yksin missään. Niin kuin vaikka Reino. Tälläkin hetkellä, vaikka se oli Tertunkaan laitamella, niin se oli rampannut siellä koko ajan. Niin mun pitäisi ottaa se tarhaan ja sit piti vaihtaa tarhajärjestystä, koska niin toi on välillä vähän rankkaa, kun pitää niin kuin miettiä noin paljon. Niin mä toivon vaan, että me saadaan äkkiä noin kaikki laitumelle. Mutta Ompu oli ihan ok, ei mikään paras. Mutta mä toivon, että sitten kun tottuu tuohon laidurytmiin, niin tulee taas semmonen vähän energisempi jakso. Tää niinku lämpö, jota on jatkunut nyt aika kauan, niinku varmaan 2 viikkoa on ollut näin lämmin, niin sekin vaikuttaa sitten tohon. Tämä video oli tässä. Mä toivottavasti tykkäsitte tästä ja mä en ehtinyt kuvata nyt tallissa sitten enää, koska siellä oli nyt jo porukkaa sitten, kun mä tulin takaisin, niin mä vaan oikeesti otin kamat pois ja laitoin Ompun suihkuun. Ja sit vein sen niin suorintatietä laitumelle ja sitten laitoin ruuat, niin ei mitään ihmeellistä, mä menin sinne siis nyt sitten parin tunnin päästä uudestaan. Niin ajattelin kylmätä sit vielä Ompun, koska oli aika rankka toi treeni. Niin mä toivon, että te tykkäsitte tästä videosta, jos tykkäsitte, pistäkää peukutulle tälle videolle. Ja muistakaa tilaa mun kanavaa, jos te olette tehneet ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi moi!